Okei, moi. Moi. Toivottavasti nämä äänet nyt kuuluu. Tai me yritetään laittaa tän silleen. Okei. Koska meistä kumpikaan ei halunnut näkyä videolla. Te nyt kuulette ne äänet, kun me vedetään nää. Mitäs nää nyt oli? Brain Blastersit. R. Brain Blastersit. Okei. Ai niin, nyt mulla tuli mieleen se, kun mä nauran. Tai joo, ei mitään. On nyt se. Siis miten tää haaste oikein meni? Silleen, niinku, meidän pitää syödä nää vissiin silleen, että ilman, että niinku tulee mikään hirveät äänet. Toi ei kyllä muu ainakaan toimi, mä kuolen. Omena ei ollut niin paha. Mä rakastan näitä. Yritän ottaa vesimeloni. Pitääkö meidän ottaa muuten vesimeloni, koska... Mikä on pahin? No otetaan ne molemmat, koska yhdessä videossa niin ne tyypit, laita ne muut tänne, niin sanoo, että... Oho. Tai silleen tää meni tälleen, kato. Joo. Niin siis siinä sanottiin... Niin sanottiin, että niinku vesimeloni on pahin. Okei, no. Yritetään päästä ilman ilmeitä. Vedetäänkö eka mustikka? Joo, okei. Apua. Mä kuolen. Mä tykkään näistä. No mä tykkään, mut mä aina niinku kuolen. Siis Okei. mä tajuan, ne pitää niinku vaan syödä ja Kakkosella. Yksi. Mä ei odota, mua ei edes otet auki. 2. 1 nyt. Tää on niin paha. Mikä sun arvostelu olisi 1/5? 5 niinku pahin. 6/5. Tää ei oo mitään. Okei, tämä. Mä en tykkää tästä vesimelonista. Oota. Oota, se alkaa niinku lopuksi maistua silleen pesuaineelta. Niin alkaa. Oota. Ai. Mun meni tähän niinku huuleen tolleen tätä Au. karkkia. Tai silleen oudosti. Kiva. Ruokan sataa. Te saatte, tai ne jotka kattoo, niin saa katsoa. Nyt on musta. Onks toi joku kasvi? Onks toi joku kasvi? Joo. Mä en tiedä, että kasveissa on sinistä ja pitkä, mutta... Ei toi oo kasvi. 3. Oho. Älkää välittäkö noista, mitä tuolla ylhäällä näkyy. Ko. Ukule. Sitten mä oksennan. Tää on kauhean makunen. Jos tuolta kuuluu jotain tuulen ääntä, niin ei kannata ihmetellä, koska me ollaan kylällä saaressa. Kirjastossa. Niin ulkona sataa ja tuulee. Niin meidän pitää tulla tämmöiseen pienen kirjastoon. Tää maistuu oikees pesuaineelta. Okei, mut... Mikä arvosana ois? Tää oli pahempi kuin se mustikka. 1/5. Ehkä 2,5/5. Oli tää aluksi hyvää, kun se oli vielä kirpeä. Tää alkaa oksettaa. Mut hei, hitsi kun tuolla myötä niitä tulisia. Okei, mutta tää oli ehkä tässä. Me ensin katsotaan, että kuuluuko tässä äänet, jos kuuluu. Niin lähetetään tää mut. Heippa! Moikka!